No niin, tässä videossa tämmönen tutoriaali muutaman tällaisen suihkulähteeseen. Mä nyt ensin sanoin, että älkää kysykö miksi tää on täällä vuoren päällä, mutta on nyt kuitenkin. Tässä alkuun mä annan nyt kiitokset Kanakeitolle. Tosi isot kiitokset. Olen laittanut kommenttia mun edelliseen videoon. Ja varmaan te tiedätte Kanakeiton, niin tosi iso kiitos hänelle. Joo, nyt tähän videoon, niin mä nyt tein jo tänne vuoren päälle. Niin on kaksi tällaista suihkulähdettä. Tää on vähän goofin näköinen, mutta mä näin tän Turussa, kun mä olin siellä lomalla. Ja mä sanoin edellisessä videossa. Mä näin jonkun tän tapaisen. Jos joku siellä asuu, niin voi sanoa, että jos tunnistaa mikä tää on. Tää ei näytä kyllä ihan ehkä siltä, miltä pitäis, mutta on kumminkin. Niin mä näin tän jossain onko se nyt Aurajoki, niin sen rannalla. No tää on tää hienompi. Voisin mennä. Joo, no mä kasaan tähän nyt vaikka sen toisen. Mä vähän raivaan tähän tästä tilaa. Mä en jaksa mennä tonne maahan. Näin. Elikkä joo, siis täällä on tämmönen, tää on vähän syvempi tästä alimmasta kohdasta. Tässä on nämä reunat, niin tehdään vaikka tähän se suihkulähteen keskikohta. Se on tällainen. No ei tuohon, mutta joo. Joo, mulla on ton toisen suihkulähteen jutut vielä tässä hotobaarissa. Mä otan nää tähän. Näin, tässä taitaa kaikki olla. Tulee tää syvin kohta, tää kuoppa, niin Dark Prismarinesta. Siihen tällainen tolppa, mä en muista kuinka korkea se on, mutta laitetaan nyt alkuun tällaiseksi. Sitten tää vaan tämmönen iso neliö ympärille. Jas kuinka iso toi neliö on. Tosta reijästä 3 blokkia, joo. Näin. Tälleen joo, tästä kolme blokkia joka suuntaan. Näin. Oiskohan nyt jo kohtaa 3 blokkia? Tästä on 3. No, tästä ei tosiaankaan ole 3. Menee hetki. Oiskohan nyt? Ei, nääkin pitää poistaa tästä. No niin, nyt taitaa olla. Ne on 4 blokkia. Raivataan tähän vielä vähän tilaa. No niin, nyt on hyvä. Nyt tehdään tähän, kaivetaan nää kohdat. Mä nyt muista, mä en tiedä millä nimellä pitäisi sanoa, mutta joo. Tähän vaan niinku tätä prismariinia. Tälleen. Sitten. Paitsi että toi oli kyllä Dark Prismariinia melkein kokonaan. Feilaan tän koko ajan, kun en mä opetellut ulkoa tätä ennen kuin mä aloitin kuvaamaan. En opetellut jo ulkoa, miten tää kasataan. Ois ehkä pitänyt, mutta joo, ei siinä. Tää nyt kohta on valmis kuitenkin. Toi toinen suihkulähde on paljon tylsempi. Tää on paljon hienompi tää, mitä mä nyt kasaan tää eka. Tää on jo niinku moninkertaisesti hienompi. Mut kannattaa sekin nyt katsoa se toinen, mutta joo, et siltä ei kannata odottaa ihan hirveän paljon. Jotenkin eri lailla tää oli, tää ei ihan tälle näyttänyt. Tai millä tavalla. Niin, tossa oli toi. Näin. Tähän tulee seuraava tolppa. Jonkun korkea tuokin nyt on. Näihin kohtiin nämä Dark Prismariinit. Oikeastaan tää voi olla ihan hyväkin, että mulla menee ikuisuus kasata tää, niin ainakin tässä näkee selvästi, että mitä mihinkin pitää laittaa, kun kaikissa kohdissa menee kauan.
Ei tää välttämättä ihan niinku huonokaan asiaa. Sitten tähän nämä prismariinit. Näin. Tää kehä on valmis. Tähän nämä tolpat kanssa. Onkohan ne nyt on 4 blokkia? Käy tarkistamassa. Joo, 4 blokkia. Vaikea pleissaa näitä. Tähän siilanternit, niin tää näyttää kivalta yölläkin. Kuinka korkea tää on tää tolppa? 1, 2, 3, joo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Taitaa olla se, mitä se on. Joo, on sen pakko olla. Sitten reunat. Näin. Koska joo, noi ihan kulmat, noin 3 blokkia tuolla kulmassa, niin ne on Dark Prismariinia, että tulee vähän vaihtelua. Oiskohan se nyt tälleen. Näin. Ja sitten tää on, sitten vesi vielä, sitten tää on valmis. Näiden tolppakohtien lisäksi, niin vettä eikö? Tällä tavalla tää on erilainen, kun tästä täytyy laittaa paljon enemmän vettä. En ole kyllä ihan varma. Tää miettiä, että jos tää on kerran kasattu samalla lailla, niin minkä takia? No, tohon ainakin pitää kyllä laittaa nämä tällaiset blokit. Tää kyllä hetki miettiä, onko nämä niinku samanlaiset nämä suihkulähteet. Mä kasailin ton toisen ennen kuin mä aloin kuvaamaan, niin tää oli ihan eri, siis piti laittaa paljon enemmän vettä. No hyvä vaan, että ei tarvi laittaa niin paljon. Sitten vielä tänne nämä siilanternit. Tää on valmis, tää suihkulähde. Ja otetaan tästä vielä näitä blokkeja pois. Niin, muistakaa tilata kanava, jos on hyviä videoita, koska mulla on vasta alle 10 tilaajaa, niin jokainen tilaaja auttaa paljon. Laittakaa kommenttia ja nyt jos koskaan, niin jakakaa frendeille. Koska jokainen jakaminen, hypettäminen, aivan kaikki, niin se auttaa mua niin paljon. Mutta joo, te näitte miten tää kasataan, tää hienompi suihkulähde. Tai joo, tällainen. Voisin mennä nyt tonne maahan, koska se on siinä, onko se nyt se joku Aurajoki, niin se on siinä joen reunalla ja tää on vähän niin kuin joki, jos leikitään, että toi jatkuisi tonne pidemmälle. Niin tää kohtaa vähän niin kuin jokea. Niin sehän on siellä niin kuin jotenkin jotenkin näin. Niinku tähän pistetään tälleen. Se tuntuu, että kukaan ei pysty tunnistamaan tästä sitä suihkulähdettä, mikä mä tässä niinku kopioin, mutta ei se haittaa, ihan hauskahan tää silti. Ja tähän tälleen stairsit. Tähän ametistit, sillä nyt ei ole hirveästi väliä, miten nämä blokit laittaa, koska tää nyt näyttää ihan samalta joka tapauksessa. Sitten, tää on muuten hienompi pelkästään lapisilla. Tää on erinäköinen nyt, miten mä tän alun perin kasasin, mutta tämähän on parempi tälleen. Niin, me tarvitaan vielä noita näitä tällaisia. No ne pitää laittaa tuohon päälle. Tähän näin.
mä oon vaan laittanut sen veden tulemaan niin kuin näistä kohdista. Mä en muista millä tavalla se niin kuin siinä oikeesti oli, mutta mä nyt laitan tän vaan tälleen. Mut joo. Tässä on muutama, niinku tää ei oo sinänsä suihkulähde, mutta tää niinku ison joen viereen sopii aika hyvin. No, tää video on nyt tässä. Moikka!